Tervetuloa kanavalle ja tervetuloa Pyhävaaralle. Tai oikeammin ei olla vielä Pyhävaaralla. Se löytyy jostakin tuolta takaa muutaman kilometrin päästä. Mutta tästä lähtee tommonen reitti kuin Pyhän Jyssäys. 6-kilometrinen patikointireitti. Sille lähdetään nyt. Ja ennen kuin pistän jalkani tonne varsinaiselle polulle, niin kerron sen verran, että jos et ole vielä pistänyt kanavaa tilaukseen, niin teepä se jossakin vaiheessa. Mutta ei mitään, nythän me lähdetään kohti Pyhävaara huippua ja polkua tonne päin. Joo, tää näin lähtee tällaista sähkölinjan pohjaa pitkin alkuun. Tossa on kylttiä, että Pyhän Jyssäys ja Pyhävaaran kota 3,1 kilometriä. Se on varmaan jossakin siellä suunnilleen päällä. Täällä on tommonen lampikin jää tonne keskelle ja niin poispäin. Tossa on karttaa vielä reitistä. Mut nyt lähdetään tallustaan tota mäkeä tuolta ylös ja katsotaan mitä tulee vastaan. Täältä löytyy laskuri. Seuraavat monta ihmistä täällä menee. Ja tuolla joku koira haukkuu puuhun kurkottele. Mut joo, ei ollut linjan alla kävelyä kuin pieni hetki. Ja nyt tultiin tällaiseen ylämäkeen. Eli nousu kohti Vaaran huippua alkoi. Kohta taas puuskutetaan ja hapotetaan. Joo, en tiedä mille tuo koira haukku. Puuta vasta se nojasi ja haukku kovasti, mutta en tiedä, en nähnyt siellä mitään. Aika jyrkkää kalliorinnettä nousee tuossa vierelläkin. Polku ei mene ihan niin jyrkästi, mutta kyllä tässäkin kavuta saa. Tää on myös polkupyöräreitti näin, kun tossa oli pyöräilelle varoitus jyrkänteestä. Aika rankka reitti luultavasti ajella. Noin paljon mekin ollaan jo noustu, jos näkyy kamerassa paljon tonne alas on matka. Ei todellakaan olla vielä lähelläkään päällä. Voi olla, että näkyy myöhemmin reitillä vielä paremmin, mutta tuolla näkyy Juhannuskallio. Ja jos oot sattunut käymään mun Facebook-sivulla, mikä on ihan mun omalla nimellä, ei Timon Taipalen nimellä, niin sen profiilikuva on otettu joskus vuosia sitten tuolta Juhannuskallion päältä. Vielä ei olla Pyhävaaran päällä. Mun mielestä Pyhävaara näkyy vasta tuolla vastapäätä ton lammen toisella puolella. Joo, Pyhävaaran kota 2 kilometriä, mutta hienolle paikalle tännekin on tämmönen taukopaikka tehty. On aika mahtavat näkymät täältäkin. Tonne päin varsinkin näkyy todella pitkälle. Ja vois sanoa, että nyttenkin vaikka on pilvistä ja sateenuhkaa ja muuta päällä, niin näkyy todella hyvin. Tuolla näkyy tommonen suo ja suolampi ja tuolla näkyy alhaalla 2 vaaran välissä tollanen isompi lampi. En tiedä näkyykö se kuvaa miten tuolta puiden välistä, mutta paljalla silmällä näkyy hienosti. Mut meidän reitti jatkuu tänne suuntaan. Se 2 kilometriä ennen kuin ollaan todennäköisesti suurin piirtein Pyhävaaran korkeimmassa kohdassa. Nyt ollaan tultu jonkin matkaa alaspäin tai jonkin aikaa välillä todella jyrkästi ja nytkin eteenpäin näkyy polkua pitkälle ja koko ajan menee alaspäin. Eli tää käy aika lailla matalalla ennen kuin alkaa varsinainen päänousu tonne Pyhävaaran päälle.
Mutta eihän se haittaa, saapahan ainakin soijaa tarpeeksi ukosta irti kun menee. Saa nähdä, onko toi soija ainoa mikä kastelee. Täällä on koko päivän tänään vuoroin paistanut tällä aurinko ja vuoroin tullut vettä oikein lujaa. Ja nyt iltapäiväksi on luvattu rankkoja sadekuuroja ja todella mustia pilviä näkyy ympärillä vähän joka puolella. Mutta hyvällä tuurilla päästään kuivana ja huonommalla tuurilla ollaan sitten kunnon rankkasateessa. Mutta senhän sinäkin tiedät, miten sen asian suhteen kävi, kun katsot filmin loppuun. Äsken oli moottorikelkoista varoittava merkki, niin on muuten leveä moottorikelkkapaana, minkä yli tää polku menee tässä. Mut me ei mennä sitä leveitä paanaa, vaan meidän reitti jatkuu tästä toiselta puolelta tonne päin. Taitaa joka nuolessa lukea, että kota 2,2 kilometriä. Onkohan se niinku lähtöpisteestä kodalle mitta vai muistanko väärin, että mitä edellisessä luki? Kuten varmaan teistä suurin osa tietää, niin noin vaimot on aina oikeassa. Eli hän korjasi mulle tosta, että kyllä muistit väärin. Edellisessä luki 2,6, ei 2,2. Mutta se ei ollut yllätys, että minä muistin väärin. Polku on edelleen vaan mennyt ihan pientä välinousua lukuottamatta koko ajan alaspäin ja alaspäin ja alaspäin. Ja tässä kohtaa on taas tämmönen jyrkempi kohta. Ja nyt sitten näin tulee pieni pätkä pitkospuita ja sen jälkeen näkyy ylämäki. Et alkaisiko nyt sitten se kapuaminen sinne vaaran päälle? Tossa jo melkein pelonsekaisin tuntein odottanut, että kuinka jyrkkä mäki on tulossa, kun on niin paljon tultu alaspäin. Tosta syystä tähän on tehty pitkospuut. Vettä virtaa alaspäin siinä. No nyt on ainakin jonkin matkaa tosiaan ylämäkeä edessä. Katsotaan sitten, että kavutaanko pitkäänkin yhtäjaksoisesti. Ainakin sen matkaa, mitä tästä tonne väliin näkee. Osa tästä Pyhävaarasta on luonnonsuojelualuettakin, mikä on todella hyvä juttu, että suojellaan tämmöisiäkin kohteita. Ja onhan täällä Kuusamossa ja Kuusamon ympäristössä todella paljon noita kansallispuistoja ja suojelualueita muutenkin. Polun viereen on tehty tommonen oja, mikä on ihan ymmärrettävää, koska siinä virtaa nyt tälläkin hetkellä tunturin päältä vettä alas. Sen kun lorina vaan käy. Ja nyt ollaan tosiaan noustu. Ei missään vaiheessa hirveän jyrkästi, mutta pitempään ollaan jo noustu ylämäkeen. Ja soijaa pukkaa, kuulkaa ihan kunnolla. Lämpötila ei vissi ole kuin joku 13 astetta, mutta niillä hetkillä kun toi aurinko tuolta näyttäytyy, niin se paistaa tätä rinnettä vasten kyllä todella lämpimästi. Ja nostaa niinku lämpötilaa heti ihan reilusti. Mut ei valiteta kyllä siitä. Keli on mitä paras tähän hommaan. Ei ole liian kylmä eikä ole liian kuumaa. Juuri sopiva. Yksi asia, mikä tällä reitillä pistää silmään ja poikkeaa muista reiteistä, mitä tämän viikon aikana Kuusamon suunnalla on tullut pyörittyä, niin on se, että täällä on todella vehreitä. Ollut koko ajan oikeastaan sitä alun kallioa lukuottamatta, niin tää luonto. Ja vettä nyt jos tällä hetkellä on jo noiden päivän sateitten takia, mutta kyllä täällä menee todella paljon muitakin tunturipuroja. Että ilmeisesti
Tuo päällä on jotain lähteitä ja muita, mistä vettä tulee koko ajan. Siinäkin menee puro tuosta polun yli. Ja tonne kun katsotaan eteen, niin nyt noustaan koko ajan ylämäkeen. Mutta kuten huomaatte, niin polku on kuin valtatie. On kyllä tehty viimeisen päälle helpoksi liikkua. Ei tää ole todellakaan mitään sillai vaeltamista ja erämaapolkuilua. Ja sen lisäksi, että tää polku on tämmönen, niin noita väritolppia, opastolppia on ihan koko ajan. Et aina näet muutaman edessäsi. Et eksyminen on mahdotonta tai sitä täytyy ainakin olla tahallista, jos eksyy reitiltä. Edelleen vaan on ylöspäin tultu koko ajan ja nyt on ainakin tommonen lyhyt, jyrkempi pätkä tässä noustavana. Vähän aikaan ei ole ollut mitään etäisyyskylttejä paljon, kun on päälle matkaa tai muuta, mutta aika ylhäällä ollaan, kun välillä näkyy tuota puiden välistä tonne todella pitkälle. Mut katsotaan nyt, kuinka pitkään vielä mennään ylöspäin. Ainakin toistaiseksi. Ja mäki sen kun jatkuu ja jatkuu. Mut nyt ruvetaan olemaan aika ylhäällä. Siitäkin päätellen jo, että puusto on jo todella lyhyttä. Ei nää oo kuin alle 10 metrisiä nämä pisimmätkät puut. Niin veikkasin, että enää ei ihan kauheasti nousta, kun ei tää kuitenkaan ole mikään täysin paljaslakinen tunturi. Ainakaan mun tietojen mukaan. Aha. Nyt täältä aukesikin hieno näkymä ja penkkikin löytyy tosta mihin mennään. Tuolla edessä näkyy nyt taas Juhannuskallio ja sen vasemmalla puolella näkyy Rukatunturi sellaiselta suunnalta, mihin ei rinteet näy, että ne laskee tonne takapuolelle. Mutta että Juhannuskallio on tossa noin ja Rukallakin näkyy tossa noin. On kyllä hienon näköinen. Otetaan tästä vähän valokuvaakin taas Instagramiin. Onkohan niin, että käydään vielä kerran alhaalla. Nyt alkoi nimittäin alamäki ja tuolla näkyy tommonen tätä korkeampi kohta. Eli olisikohan se itse Pyhävaaran huippu ja vielä kerran käytäs alempana koukkaus. Saapi nähdä. Mä luulin jo, että me oltais äsken noustu siihen päälle, mutta ei sittenkään. Nyt sit tuli kuin tyhjästä puiden takaa näkyviin kota. Mitäs muuta täällä mahtaa olla? Ja tonne lähtee joku reitti. Se on ilmeisesti hiihtoreitti, kun siinä on vauhdikas lasku. Mut joo, täältä tuli tämmönen kota vastaan. Ääniä ei ainakaan kuulu, niin ehkä täällä ei oo ketään. Eikä olekaan, kurkataan sisälle. Hyvä tilava kotahan siinä on. Katsotaan sitten mitä tästä muuta löytyy. WC-tilat löytyy. Kartta löytyy. Pistetään toi kameran kotello tonne taskuun, niin päästään kattelemaan. Näköalapaikka ilmeisesti tarkoittaa tuo meinasin kaatuakin. 50 metriä tonne päin, siellähän me käydään. Ja mistäköhän me mahdettiin lähteä? Onkohan se niinku... En tiedä, tuolta varmaan lähettiin. Tässä sanotaan nyt Pyhän jyssäysreitti 7 kilometriä. Jossakin oli 5,8 ja jossakin luki 6. Mutta tuolta ollaan tultu. Ollaan nyt tossa noin. Ja siinä on kodan merkkiä, että olet tässä. Eli tuolta tultu ja tuolta lammen toiselta puolelta lähdetään sitten takaisinpäin. Mutta tutkitaan nyt tämä alue täältä perin pohji ennen kuin meikäläinen pitää taukoa.
Jaha, tuolla ylhäällä on sitten. Joo, nyt olet Pyhävaaralla, selvä, kiitos, hyvä. Kivilampi, Rukankylä. Joo, Rukajärvi. Oivanki, siellä käytiin eilen Oivangin alueella, 18 kilsaa. Olisi sinne. Siinä on tosiaan WC-tilat ja ilmeisesti joku huoltotila toi toinen, kun siinä on lukko. Halkomaa välinettä löytyy sekä kirvestä että moskalla lyötävää ja sitten polttopuita reilu määrä. Ja lähdetään sitten kattoon sinne näköalapaikalle seuraavaksi. Reittihän jatkuu sitten tonne, mutta täältä löytyy sitten se näköalapaikka ilmeisesti. Siitä löytyy vielä tommonenkin nuotiopaikka, jos ei halua kotaan mennä. No niin, kyllähän täältä rupeaa näkymään aukeamaan. Ja hienoa, tänne on laitettu tommonen, mikä oli tuolla Sallassa ainakin yhden tunturin päällä myös, että siellä oli tehty tommonen lavetin tapainen, missä oli kuva, mistä sitten näki mitä huippuja mikäkin on. Ja täällä näyttää olevan samanlainen. Se on hyvä, tästä pääsee nyt katsoa vähän mitä täältä löytyy. Okei. Riisitunturi. On ton järven takana tuolla noin. Riisitunturilla oltiin eilen. Vähän aikaa näyttelen teille tätä maisemaa tässä ja rupean sitten tutkimaan tarkemmin. Ja voi hitsi, miksei tää mettää polku tonne. Tuolla on korkeampi nyppylä. Ja sen päältä varmaan vielä hienommat näkymät. Mutta tää reitti ei nyt mene sinne ja sillehän me ei voida mitään. En tiedä menisikö sinne joku muu. Mutta ei nyt mennä sinne kuitenkaan tänään. Nyt ollaan sitten pienen matkaa askellettu tuolta näköalapaikalta poispäin. Tultu Loivaa alamäkeä ja aloitetaan varmaan kohta sitten pitkä lasku sinne kohti Lammenrantaa. Polku jatkuu yhtä hienona ja yhtä hyvälaatuisena ja helppokulkuisena. Ja just kun teille höpöttelen, niin täältähän aukeaa uudet mahtavat näkymät. Huhhuh. Täytyykin vähän poiketa tuohon syrjään. On tänne jäljistä päätellen muutama muukin poikennut. No nyt näkyy Rukan huippu ja Juhannuskallio entistä hienommin. Hyvän näköinen, kun tuossa on toi lampi vielä välissä. On kyllä. Jylhämestahan. Sinne taidamme mennä Rukakylään syömään hetken kuluttua. Tai ei ihan hetken. Kävellään nyt tää loppuun ja käydään varmaan tuossa toisellakin polulla ennen syömistä. Kuten tuossa jo aikaisemmin arvelin, niin alamäki on ollut pitkä. Ja nyt on jonkin matkaa ollut jo aika jyrkkäkin. Ei se ehkä kuvaan näytä niin jyrkältä, mitä se todellisuudessa on, mutta kyllä tässä ihan saa jarruttaa vastaan, kun kävelee. Ei voi sillä rennon letkeästi pistellä eteenpäin. Ja puustokin on taas muuttunut pitkäksi ja nyt näin muuttuu juuri lehtipuu voittoisemmaksi, eli vehereemmäksi taas menee uudestaan tää maasto tässä polun ympärillä. Ja kyllä se siitä huolimatta, niin kyllä se näyttäisi jyrkkänä vielä pitkän matkaa tonne jatkuvaan polkuun. Puiden välistä tuolta näkyy aina välillä, missä polku menee, niin kyllä siinä mäki jatkuu koko ajan vielä. Taitaa olla tämän reitin ensimmäiset pitkospuut. Vai olikohan tuo? Taisi olla jo pieni pätkä tuolla aikaisemmin.
Mutta on muuten leveyttä pitkospuilla. Harvoin näkee ihan näin leveitä. 4 lankun levyiset pitkospuut. Vähän pitemmälle ne sais periaatteessa jatkua, kun tässä pitää nyt pomppia tänne kuivalle, ettei tarvi mennä lätäkö yli. Mutta oli kyllä valtaväylämalliset. Olikohan noin niinku pitkospuiden moottoritie. Kuvataan nyt tästä pieni pätkä, kun Lampinäimä on nyt tuossa oikealla puolella suht lähellä, kun ei tiedä, että meneekö tää polku lähemmäksi rantaa vai ei. Mut nyt ollaan suht alimmalla kohtaa luultavasti, kun ollaan noinkin lähellä rantaviivaa. Vähän matkaa vissiin vielä lasketaan alaspäin, kun samaan aikaisesti kun sanoin, että ollaan suht alhaalla, niin tuli mutkan takaa alamäki näkyviin. Ja noita isoja muurahaispesiä täällä on aivan järjettömän paljon. Täällähän tulee vielä ihan kunnon alamäki. Ehkä tää sittenkin menee lammen rannalle asti jossakin vaiheessa. Nyt tästä kohtaa kyllä jatketaan tonne taas tommosille pitkospuiden moottoritielle. Täältä tuli tämmönen tolppa vastaan, missä ei sanota mitään, mutta tuo näkyy pikkusen oranssia maalia puussa, niin kurkataan tääkin polun pätkä. Jaha, tää onkin sitten ihan uimalaituri ja nuotiopaikka. Ja meitsi meinaa kompuroida kiviin, kattelee vaan tota lampea ja ei kato jalkoihinsa. Sitten taas nämä löytyy vene. Sitä en tiedä, onko joku yhteiskäyttöinen vai mikä. Mutta täytyyhän me ei nyt käydä tuossa laiturilla katsoa, kun tähän tultiin. Joo, semmonen nuotiopaikka. Jollakin on siinä kalsongit näin ollut kuivumassa ja unohtunut siihen. Veneessä ei ole mitään merkintöjä, että onko Metsähallituksen vai kenen. Mutta ilmeisesti se on jonkin aikaa ollut, kun toi takavaneri kasvaa sammalta. Se on ilmeisesti jonkin aikaa siinä jo ollut. Kivipohjainen näyttää olevan tää ranta, ei ole hiekkapohjasta tietoakaan. Mutta että uimarappuset siinä on ja on muuten todella kirkas vesi, kun pohjasta erottaa pienimmätkin kivet tosta, vaikka vettä on varmaan 1,5 metriä, metrin yli joka tapauksessa tossa. Tällainen pieni lampihan täällä on. Ja toi hiekkareuna tai kivikkoreuna, mikä tossa, niin näkyy tonne ylös ja samoin näkyy toi kallio, mikä on tuolla. On tässä rannalla useampikin vene. 5-6 näkyy tuo vastarannalla. Jatketaanhan matkaa. Jälleen ylitetään yksi moottorikelkkareitti. Tuommoinen Pirun kirkkoteksti oli siellä alkupäässäkin. Mutta mun mielestä meillä ei ole noin paljon polkua jäljellä. En ole toki ihan varma. Mutta katsotaan, tuleeko se täältä vastaan. Toki Pirun kirkossa on tullut käytyä ennenkin, mutta ei täällä Kuusamossa. Yhdestä Pirun kirkosta ainakin löytyy tältäkin kanavalta video. Nyt näkyy tossa edessä tie. Uuden näköinen tie. Mutta saa nähdä, jatkuuko meidän polku sit sitä tietä pitkin vai mennäänkö me siitä yli jotenkin. Nuolia täällä kyllä näkyy. Katsotaan mitä täällä sanotaan. Siinä on toi karttakuva, mikä nähtiin tuo jo aikaisemminkin. Molemmat nuolet, Pirun kirkko ja Pyhän Jyssäys,
näyttää tätä tietä pitkin tänne oikealle päin. Tännehän sitä sit lähetään. Katsotaan millainen matka mennään tätä pitkin ja missä vaiheessa mennään sitten takaisin metsään vai mennäänkö enää takaisin metsään. Sehän meille selvii, kun pistetään tassua toisen eteen. Tuolta tulee tommonen puro. Tuossa oli semmonen hieno suolampi ja suota välissä. Mutta ei tullut sitä teille kuvattua. Eikä näin mä tarvinnutkaan kuvata, kun tää menee näin sen toiselle puolelle nyt. Ton Suolammen toista rantaa tuolla äsken käveltiin tänne päin ja siinä se lampi on taas näkyvillä. Mut eiköhän jatketa nyt sitten tiepohjaa pitkin ja palataan asiaan taas myöhemmin. Joo, tietä pitkin on nyt tultu jonkin matkaa ja siinä näkyy taas kuitenkin kyltit. Eli ilmeisesti noustaan nyt tonne mäkeen, eikä jatketa tuonne. Tänne ilmeisesti lähdetään, kun tänne suuntaan nuolet näytti. Täällä ei toistaiseksi näy kyllä väritolppaa, mutta täytyy se tänne olla, kun nuolet tänne näyttää. Aha, tuolla on tolppakin. Suuntaa oikein. Tää kyllä näyttää siltä, että tää menee ihan rakennusten pihoihin, mutta kyllä meidän merkintöjä täytyy uskoa. Kuitenkin siinä on mökki tuossa suoraan edessä ja toinen tuossa toisella puolella. Ja näkyy vastapäätäkin. Mutta tänne nämä merkit on ja tänne reittimme siis tulee. Jatketaan vaan matkaa. Tietä pitkihän tässä mennään ja tullaan. Katsotaan mitä nämä kyltit nyt tässä sanoo. Kun sen tiedän, että tonne me mentiin autolla. Ja sinne se näyttää toi ja sinne näyttää edelleen toi Pirun kirkko. Ja nyt olisi niinku 600 metriä. Tätä tietä pitkin mä etsin alun perin lähtöpaikalle. Et näinkö mä sit ton Pirun kirkkotekstin vai minkä mä näin, mutta se täytyy nyt yrittää katsoa, että mistä se löytyy. Sitä en tiedä kuvaanko sitä tähän videolle, kun käyn etsimässä vai en, mutta kyllähän sä sen kohta näet. Se on loppuhöpinän paikka. Nyt mä oon takas lähtöpaikalla ja Pirun kirkosta ei puhuta enää missään mitään. Mutta sen kuitenkin pitäisi olla tästä pisteestä noin 300-400 metrin sisällä jossain. Mä yritän tossa vähän vielä nettiä selata ja katsella, että löytyykö sieltä siihen tietoa. Mutta täältä paikan päältä ei löytynyt tän enempää. Mut mä kiitän sua tämän videon katsomisesta ja toivottavasti tykkäsit siitä ja painat myös peukkua. Ja jos et ole vielä pistänyt kanavaa tilaukseen, niin teepä se nyt. Näihin tunnelmiin ja nähdään seuraavalla videolla. Se on moro!